Rauha teille minunkin puolestani tänä iltana. Kuinkas moni on ensi kertaa mukana näissä Elämä voittaa -kokouksissa, jota Alpon kanssa olemme pitäneet, niin nostapa käsi ylös. Ensi kertaa. No teitähän on melkoinen joukko. Tervetuloa. Mukava nähdä teitä täällä tänä iltana. Jos te olette tulleet katsomaan minua ja Alpoa ja meitä vaan kuuntelee, niin siinä te petytte. Tuossa Alpossa nyt on jotakin katsomista, kun se on vielä nuori mies ja kova urheilija, mutta minä tämmönen vanha hautaa vaipuva ukko, niin minussa ei ainakaan ole enää mitään sellaistakaan nähtävää ja vielä vähemmin kuultavaa. Mutta jos sinä olet tullut kohdataksesi Jeesuksen Kristuksen, saadaksesi kohdata hänet pelastajana ja vapahtajana, parantajana, pyhällä hengellä täyttäjänä, niin silloin sinä et petty, sillä häntä me julistamme, hänestä me kerromme, ja hän on ainut pelastaja, ainut parantaja, ainut pyhällä hengellä täyttäjä, ei ole ketään toista hänen rinnallansa. Me tapasimme tämän Pekka Karjalaisen ja Alpon kanssa tuolla Nokialla lauantaina yhden teologian tohtori, joka on kirkon tutkimuslaitoksen johtaja tuolla Tampereella ja tässä maassa. Ja hän tekee parhaillaan siellä näiden muiden kanssa tutkimusta tästä herätyksestä läpi koko Suomen parantuneista, henkikastetuista, uskoon tulleista ja kaikista tähän liittyvistä asioista. Ja hän oli siellä Lapuallakin kokouksissa, on ollut ja muualla, ja meilläkin oli sitten haastattelemassa puoli päivää. Ja nyt ne tässä viikko pari sitten alkoi syöttää tietokoneeseen näitä asioita. Niin hän sanoi, kun hän oli kokouksessa Nokialla, että ei se mikään ihme ole, jos nämä ihmiset kaatuu. Sanoi, että se ihme on, että heidän tietokoneensa kaatu kaksi kertaa, kun ne asiat syötettiin sisään. Mutta se ihme on. Niin, se sanoi, ei hän nyt tätä tee nyt miksikään erikoisuudeksi tätä asiaa, mutta sanoi, että se nyt vaan on asia, jota he ei voi ymmärtää, että tietokone ei ikinä ole tehnyt tämmöisiä temppuja vielä tähän mennessä. No niin, en tiedä sitten, mikä lienee, mutta niin, siinä nyt vaan sitten oli käynyt. Kyllähän Jumala joskus tekee sellaisia yllättäviä tekoja herättääkseen ihmisten mielenkiinnon taivaallisia asioita kohtaan. Mutta tietokone nyt ei kuitenkaan pelastu, se nyt on varma asia. Mutta se tuo ulos kyllä sitten määrättyjä asioita. Mutta ihmiset pelastuu. Amen. Ja ihmiset kokee Jumalan voiman. Ja joskus nämä Jumalan voima koetaan ihan niin, että se tuntuu ihan suorastaan huvittavalle, että Jumalan voima koetaan sillä tavalla. Ja nämä meidän kokouksethan on tulleet autuun. Ne uskaltaa nauraa, ne uskaltaa itkiä, ne uskaltaa iloita, ne uskaltaa lyödä käsiä yhteen ja olla vapaita. Ja monet, jotka on tottuneet semmoiseen kristillisyyteen, että pitää olla vakava. Seisoa kuin kipsikuvos. Ja mitä hartaampi, niin sen pyhempi. Niin ihmiset hämmästyy, että voiko sitä kirkossa olla tälläkin tavalla, että saa nauraa ihan mahansa kipiäksi. Kuule, Jumala on luonut naurulahjan ihmiselle. Ajatelkaa, jos kaikki ihmiset olisivat semmoisia kuin kipsikuvia, ettei ne uskaltaisi nauraa, niin minkälainen tämä maailma olisi? Jumala on luonut naurulahjan. Se on Jumalan lahja. Se on suuri lahja, että ihminen osaa hymyillä, osaa nauraa, osaa iloita, ottaa osaa toisten iloon ja kokea iloa. Se on Jumalan lahja. Ei se ole ihmisten keksintö. Jumala on antanut meille tätä elämää varten sellaisen lahjan, että me voimme iloita. Ja ajattele, jos me saamme iloita siitä, että Jeesus on pelastanut. Iloita, että hän on antanut synnit anteeksi. Iloita siitä, niin kuin Jeesus sanoi, että nimi on elämän kirjassa taivaassa. Iloita, että jumalallinen voima on tullut ja parantanut ihmisen. Iloita, että minä olen matkalla kotimaan rannoille, missä ei ole murhetta, kyyneleitä, ei sota eikä tuskaa enää. Niin ajattelepas, minkälaista iloa se ilo on. Se on ylenpalttista iloa.
Ja Jumala näyttää joskus antamaan tätä ilua niin kerta kaikkiaan runsaasti, että toisten on vatsa melkein kipeä, kun ne lähtee kokouksesta. Mutta sitten se paranee jäljestäpäin. Minä kerron teille, kun olin nyt siellä pitkällä reisulla, josta tulin tässä viikko sitten pois Etelä-Amerikassa ja Australiassa ja tuolla idänmaissa. Meillä oli kokoukset siellä Canberrassa, Australiassa. Ja siellä on eräs pariskunta, jonka jotkut varmaan muistavat täältä. Tämä mies oli aikoinaan opettajana täällä Lammin koululla. Sitten he muuttivat Australiaan ja hän kävi lisää kouluja siellä ja hän on nyt siellä ulkoministeriössä siirtolaisosastossa joku päällikkö siellä. Hän on menestynyt tavattoman hyvin ja päässyt korkeaan asemaan. Hän on pelastettu ja hänen rouvansa on pelastettu. Ja kolme lasta ovat lämpivästi uskossa siellä. Meillä oli majoitettuna tähän kotiin. Ja kun olimme sitten siellä kokouksissa siellä Canberrassa, sekä englanninkielisissä että suomenkielisissä, tämä rouva teki mieli tulla sinne esilleen, että häntä olisi siunattu, mutta hän vähän niin kuin, hän on semmoinen, vähän niin kuin vaikuttaa semmoinen rauhalliselle ja vähän niin kuin vaikuttaa niin kuin hän olisi vähän arka, niin hän ei tullut esille, kun hän ajatteli, että jos hän sattuu kaatumaan ja kupsahtaa sinne lattialle, niin hän ei koskaan tullut esille missään kokouksessa. Hän jäi istumaan sinne sitten siinä kokouksessa, josta nyt puhun sitten, jossa hän oli mukana. Se oli kaksikielinen kokous. Hän jäi istumaan sinne melkein peräosaan. Ja sitten tuli se hetki kokouksessa loppuosa, jolloin me ylistimme kaikki yhdessä Herraa. Ja Jumalan voima laskeutui niin väkevästi sinne kokouksen ylle, että ihmiset alkoi kupsahtelemaan sieltä penkeistä vaan maahan ja ylistämään Herraa. Ja tälle rouvalle kävi samalla tavalla. Hän tipahti sinne penkin väliin ja sitten kömpi sieltä ylös ja istui siihen penkkiin. Ja siinä vaan sitten sopertelee, kiitos Jeesus. No niin, kokous loppui, yleisö lähtee ja lähdetään pois. Hänen miehensä tulee siihen ja sanoo, että Kerttu, nyt lähdetään kotia sitten. Kiitos Jeesus, sanoi Kerttu. No, mutta meidän pitäisi nyt lähteä. Kiitos Jeesus. Ja jalat ei kantanut ja ne pystynyt nousemaan tuolilta ylös. Kävi niin kuin sun siellä Helsingissä syksyllä, että piti autolla viedä kotia tuo pappi. Mitähän ne olisi sanoneet ihmiset, kun olisi nähnyt, että pappi ja kaksi käskin puolesta vie kaksi miestä auto. No joo, jäänyt mies auto sitten ulos ja autoon ja sinne auton takaosaan. Ja kun hän pääsi sinne takaosaan, niin ei muuta kuin kiittelee vaan sillä, kiitos Jeesus. Ja onnellinen, eikä ole voimaa jaloissa yhtään, sydän vaan täynnä riemua. Mennään kotiin, juodaan kahvit ja sitten puolen yön jälkeen mennään nukkumaan. Mutta edellisenä päivänä minä olin sanonut näin aamuna, kun menin nukkumaan edellisenä yönä joskus puolen yön jälkeen ja sitten niillä on 12 kanaa siinä ja ne oli aivan lähellä sitä ikkunaa, se koppi, missä mä nukkuin. Ja aidan takana oli naapurin kanat. Ja niillä oli vielä ankkoja siellä. Niin kolmen aikaan nämä kanat nosti semmoisen metakan siellä, että minä heräsin ja sen jälkeen ei tullut unesta enää mitään. Ja mun otti niin hermoin kerta kaikkiaan, että kun muutaman pari kolme tuntia vajaasti sain nukuttua ja siinä helteessä mikä siellä on, niin pitäisi vähän saada nukkua, muuten ei polve kannu. Aamulla kun herättiin, mä laskin leikkiä, mutta oli hyvin vakavan näkön. Minä sanoin, että jos huomen aamuna nuo kanat pitää tommosen metelin, niin minä katkaisen kaulaan joka ainoalta kanalta, että se on sitten varma asia. Että täällä ei nyt kyllä kanat kotkota, että minä puhun nyt, eikä kanat. No joo, ja me tulimme sitten tästä perjantai-illan kokouksesta. Menimme nukkuun. Tämä rouva ei puhunut mitään. Me olimme menneet kaikki maata. Hän meni sinne kanatarhaan ja sanoi kanolle näin. Jeesuksen Kristuksen nimessä paatte huomenna aamuna nokkanne kiinni. Ja arvaa, kun seuraava aamu tuli, aurinko oli noussut ja päivä valkeni ja kanat ei huutane. Eikä naapurinkaan kanat. Ja minä ihmettelin, että mitäs varten kanat ei huuta. Kotkota. Ja tuli seuraava päivä ja vieläkin oli hiljasta ja minä sain nukkua aivan rauhallisen yön.
Jumala näkyy ymmärtävän meitä ja pistää kanankin nokat kiinni, jos tarve vaatii. Mutta tänä iltana Herra haluaa voimansa kautta avata ihmisten sydämet ja suut ja kielet irroittaa ylistämään elävää Jumalaa siitä, mitä Jeesus Kristus tekee. Ja minun mielessäni on jotakin Jumalan sanasta jatkoksi sille hyvälle, mitä täällä olemme jo kuulleet. Ja se on salmissa. Eräs salmi, jota minä koko sydämestäni rakastan. Tietysti minä rakastan Jumalan sanaa kaikilta osin. Mutta jotkut kohdat tulevat niin tavattoman lähelle. Ja tässä on salmi 103. Jos sinulla on nämä taivaan asiakirjat, niin avaappas ja seuraa, kun minä luen tästä salmin alusta. 103. Kiitä Herraa, minun sieluni, ja kaikki, mitä minussa on hänen pyhää nimiänsä. Kiitä Herraa, minun sieluni, äläkä unohda, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään, niin että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotkan. Tässä on merkillinen Raamatun sana. Tässä on kuningas Daavid. Hän on jo vähän vanhempi mies silloin, kun hän runoilee tämän salmin. Hän puhelee itselleen. Oletteko te koskaan nähnyt semmoisia ihmisiä, jotka kulkee tuolla kadulla ja puhuu itselleen? Ruotsissa niitä oli Tukholmassa aika paljon, kun aikoina asumme siellä. Vaimo tuli kerran sieltä kaupungilta ja sanoi, että kuule, niillä mä sitten näin kummaa tuolla kadulla. No mitä? No kuule, siellä meni ihmisiä muutamia ja ne puhu itselleen. Välä höpsi. Joo. Ja jonakin päivänä minä kävelin siellä kadulla, niin vanha mies tulee mua vastaan ja menee ohitse ja yksikseen ja hokee, että Gustafsson, Gustafsson. Ja minä katsoin Sonnin perään Gustafsson ja meni ja jutteli itselleen. Mutta niitä on ollut jo aikaisemmin itselleen puhujia, mutta tässä Daavid ei puhu Gustafssonista eikä muustakaan Jakobsonista, vaan hän sanoi omalle sielulleen. Ja hän sanoi näin, että kiitä minun sieluni Herraa. Kiitä minun sieluni Herraa. Hän ei kehoittanut yleisöä nyt kiittämään Herraa, eikä huonekuntalaisiansa, vaan hän puhui nyt omalle sielulleen, kiitä minun sieluni Herraa. Ja hän jatkaa. Ja kaikki mitä minussa on, hänen pyhää nimiänsä. Daavid ei tyytynyt siihen, että hän vaan hiljaa täällä jossakin sisäisissä maailmoissa salaisesti siellä vain mumisi jotakin Herralle. Vaan hän sanoi, että kaikki mitä minussa on, kiitä hänen pyhää nimiänsä. Kaikki mitä minussa on, kiitä hänen pyhää nimiänsä. Täytyy olla joku syy miehellä, että hän tällä tavalla sanoo omalle sielullensa, itsellensä. Ja omaa itseänsä kehoittaa ylistämään elävää Jumalaa. Miksi Daavid tällä tavalla halusi ylistää Herraa? Sielullaan, koko olemuksellaan, kaikki mitä hänessä on, hän halusi, että ylistäisi Herraa. Missä siinä oli syy? Miksi hän halusi näin tehdä? Oliko hän saanut jonkun valtavan voiton? Suuren rahasumman tai jotakin muuta? Ei. Siitäkö, että hän oli Israelin kuningas ja hän oli kaikki valta Israelin kansan ylitse? Ei. Eikä siitäkään, että hän asui kuninkaan linnassa. Hänellä oli hopeaa, hänellä oli kultaa, palvelijoita ja palvelijattaria. Kaikki oli hänen komennossaan, ei se siitä johtunut. Oli jotakin enempi kuin mitään ajallista ja näkyvää. Hän itse sanoi näin, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi.
Daavidille merkitsi enempi kuin mikään muu tässä maailmassa. Enempi kuin hänen kuningaskuntansa. Enempi kuin hänen varallisuutensa. Enempi kuin koko maailma. Hänelle merkitsi se, että Jumala oli antanut hänen syntinsä anteeksi. Ja hän tiesi, että hän on Jumalan lapsi. Ja siksi hän halusi, että koko hänen sisäinen maailmansa, hänen huulensa, hänen kielensä ja kaikki mitä hänessä on, ylistäisi elävää Jumalaa, joka oli antanut hänen veriruskeat syntinsä anteeksi ja pyyhkinyt ne pois. Kuule ystäväni rakas, usko minua ja usko Jumalan sanaa ja usko Jeesuksen sanaa. Ei ole mitään tässä maailmassa verrattavissa syntien anteeksi saamiseen. Jeesus sanoi, että mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa turmion ja vahingon. Arabimaihin virtaa tällä kertaa suurin piirtein, tietysti se nyt on ehkä lisääntynytkin, mutta tässä joitakin aikoja sitten, länsimaiden valuuttaa, noin 8000 Suomen markkaa sekunnissa Suomen rahaksi muutettuna. Sinä ymmärrät, että se on aikamoinen kilinä, jos se menisi rahoina sinne perille. 8000 markkaa sekunnissa, yötä ja päivää virtaa öljymaihin valuuttaa. Se on paljon, eikö totta? Ajattele, jos sitä virtaa yksi 20 vuotta yhteen menoon, niin jo on pojat valuuttaa. Mutta kuule, vaikka sinä saisit kaikki tämän valuutan, ja saisit kaikki vielä jäljellä olevat öljylähteet, saisit koko Amerikan, saisit koko Australian, saisit koko maailman, ja saisit kuun, auringon ja kaikki tähtitarhat, mutta et saisi syntejäsi anteeksi, niin Raamatun mukaan se ei hyödyttäisi sinua yhtään mitään. Mitä se hyödyttäisi? Ei ole mitään, mitä voidaan verrata siihen kokemukseen, kun ihminen saa syntinsä anteeksi ja hänestä tulee Jumalan lapsi. Ja hän saa varmuuden siitä, että eräänä päivänä, kun tämä maallinen maja riisutaan minulta pois, minulla on asumus Jumalan luona taivaassa, joka ei ole käsin tehty, joka on iankaikkinen. Ja tämän lyhyen erämaavaelluksen jälkeen siirtyä Jumalan luokse ja elää siellä iankaikkisesta iankaikkiseen. Sen tähden, että tässä ajassa on kokenut syntien anteeksi saamisen. Ja vain Jeesus Kristus, Jumalan ainosyntyinen poika, voi antaa syntejä anteeksi. Ei ole olemassa ketään muuta, joka voi ihmisen pelastaa kuin Jeesus Kristus. Ei mikään uskon suunta, vaikka kaikki maailman uskon suunnat, jota lienee yli 2000, vaikka ne kaikki pantaisiin yhteen. Ja vaikka kaikki maailman kirkot pantaisiin yhteen ja kaikki kirkon tornit pantaisiin päälletysten, ja koko maailman papisto, katolilaiset, luterilaiset, hindut ja muhammettilaiset ja jeffat ja jaftat pantaisiin kaikki perätysten. Ja ne kaikki yrittäisi antaa syntejä anteeksi. Ei pystyisi, sillä yksi mies vain on kuollut meidän tähtemme ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. Jumala on lähettänyt vain yhden ainoan välimiehen Jumalan ja ihmisen välille ja se on hänen ainosyntyinen poikansa Jeesus Kristus. Vain yksi on kuollut kaikkien edestä, ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. Vain yhden ainoan miehen veri voi puhdistaa syntejä, ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. Vain yksi mies on sovittanut synnin Jumalan ja ihmisen välillä, ja tämä sovittaja on Jeesus Kristus. Vain yksi mies on haudattu meidän syntiemme tähden, ja kuolleista herätetty meidän vanhurskauttamisemme tähden, ja hän on Jeesus Kristus. Ei ole olemassa ketään muuta, joka voi antaa syntejä anteeksi maan päällä,
kuin Jeesus Kristus. Ja Daavid, vaikka hän oli vanhanliiton mies, hän uskoi tulevaan Messiaaseen, Jeesukseen Kristukseen. Ja hän ikään kuin uskon kautta hän näki hänet, joka oli tuleva. Ja hän uskoi Jumalan lupaukseen. Ja hän sai kokea, että hänen syntinsä pyyhittiin pois. Ja hän oli siitä niin ylionnellinen, että hän halusi ylistää Jumalaa sielussaan, hengessään ja koko ruumiinsa voimalla. Hän halusi ylistää Jumalaa, että oli saanut syntinsä anteeksi. Ja tänä iltana, ystäväni, on sinun vuorosi kokea tämä ihme, saada syntisi anteeksi. Syntiä muuten kertyy ihmisille hyvin helposti. Kyllä minä olen tavannut sellaisia ihmisiä näissä rukousjonossa, kun kysyy, että haluatko sä pelastua? En minä ole kellekään mitään tehnyt. En minä ole kellekään mitään tehnyt. Vai niin, vai et ole tehnyt? On niitä muutamia pyhiä maailmassa. Toivottavasti täällä ei ole niin pyhiä tässä kokouksessa. Jos sinä olet niin pyhä, että sä et ole mitään pahaa eikä syntiä tehnyt, niin ole kiltti ja lähde kotiin juomaan kahvia. Kato, kun et sä pelastu kuitenkaan, kun et sokeria mitään kellekään tehnyt. Ei Jumalalle eikä ihmiselle. Mitä sä täällä aikaas kulutat? Mene kotiin ja paa maata ja hornaa ja nuku, kunnes heräät helvetissä. Ei löydy sellaista ihmistä, joka ei olisi tehnyt syntiä Jumalaa vastaan. Raamattu sanoo, että kaikki ovat poikenneet pois. Kaikki tyyni käyneet kelvottomaksi. Ei ole yhtään, joka hyvää tekee. Ei yhden yhtäkään, sanoo Jumalan sana. Ja kuule, sitä tulee hyvin äkkiä syntiä. Ja sitä kasaantuu hyvin äkkiä. Ajattelepa nyt sellaista asiaa, että sä olisit niin hyvä ihminen ja onnistuisit elämään niin kiltisti, että selviäisit vaikka kolmella synnillä päivässä. Aamulla sattuisi livahtamaan vähän sopimaton sana ja puolen päivän maissa ja illalla kuka ties kolmas. Että kolme syntiä tekisit vain päivässä. Se on aika hyvin selvitty, jos selviäisit, että ei tee kuin kolme syntiä päivässä, eikö olisi? Se ei ole paljon, se eihän. Siinä helposti on vielä Jumala nyt näin pienistä välitäkään. Nehän on kolme syntiä päivässä. Mutta jos sinä nyt selviäisit kolmella synnillä päivässä, niin vuodessa kertyisi jo 1095 syntiä. Se on jo aikamoinen luku se, eikö? Ja jos sinä tekisit kolme syntiä päivässä, niin 10 vuodessa olisi jo 10950 syntiä. Nyt alkaa pinokuule jo nousta. Se on jo tuon korkuinen kasa asiakirjoja, joka kaikki todistaa vaan sinua vastaan. Ja joka paperissa olisi vain kolme syntiä. Jos 30 vuotta onnistuisit elämään ja kolme syntiä vain päivässä, niin silloin olisi kertynyt jo 32850 syntiä. Jos joku eläisi 60 vuotta ja näin pienellä syntimäärällä päivässä, niin olisi 65700 syntiä. 65700 syntiä. Tulisi 60 vuoden aikana. Jos joka päivälle olisi vain yksi arkki, A4 arkki, ja siinä olisi nämä kolme syntiä. Koitapas ajatella 65700 arkkia, niin olisipa se aikamoinen pino, eikö? Siinä menisi 13-14 vuotta ennen ne ehdittäisiin lukia läpi oikeudessa. Kun siellä pitää harvakseen lukia, että lautamiehet kuulee. Kun on joskus lautamiehet niin vannoja, että melkein kuulolaite korvaa. Mutta Jumala edessä kyllä kuullaan, se on varma asia. Mutta ajatelpas nyt, jos minun pitäisi tällaisen syntimäärän kanssa astua Jumalan eteen eräänä päivänä, niin millä sinä sen selvittelet? Ja tietomiehet laskee vielä kaiken lisäksi, että ihmisen ajatusmaailman lävitse menee vuorokaudessa noin 10 000 ajatusta. Menee, se on aikamoinen tietokone tämä täällä päässä, joka kuulemma toisten mielestä on sattumalta vaan kanssa syntynyt tämäkin sinne. Noin vaan ja aivot tuli. Ei mitään Jumala.
10 000 ajatusta vuorokaudessa. Onko täällä tänä iltana sellaisia ihmisiä mukana, jotka ei ole ajatellut tänä päivänä yhtään pahaa ajatusta, niin nosta käsi ylös. Joka ei ole ajatellut yhtään pahaa ajatusta tänään, niin nostapa käsi ylös nyt. Nämä kuvaajat, ootteko te selvinneet ilman yhtään pahaa ajatusta, niin nostakaapa tassu ylös. Niin. Kun 10 000 ajatusta vilahtaa tosta vaan näin niin kuin tietokoneessa, nopeammin kuin filmit vaihtuu tuolla masinoissa, niin kyllä siellä taitaa mennä joskus semmoistakin ajatusta, jota toivoisi jäljestäpäin, kun en olisi ikinä ajatellut tuolla tavalla. Ja saa katua omia ajatuksiansakin. Joskus ne on niin mädänneitä ajatuksia, että haisee pahemmin kuin kananmunat, kun on mädäntyneet. Että jos ne pantaisiin filmillä tulemaan tuolle seinälle kaikki sun ajatuksesi, niin kun tää sali tyhjä, niin niin nopeaa, kun jäisi kuin vahtimestari. Ei sekään kerkeäisi panna ovia lukkoon, kun sekin häipys. Sellainen koneisto tuolla on vaan tuolla nahan sisällä ja tukan alla, kellä nyt on tukkaa päässä vielä. Kuule ystäväni rakas, ihmisen on mahdottomuus Jumalan edessä selvitä viimeisenä tuomiopäivänä, ellei hän tässä ajassa ole saanut syntejänsä anteeksi. Ja kun tämä selviää meille, että minkälaisia me olemme Jumalan edessä olleet ja olemme itsessämme, niin ihmiselle tulee hätä ja hän alkaa pyytää Jumalalta, oi Jeesus, anna minun syntini anteeksi. Kun olimme ennen joulua Afrikassa tuon Alpoveljen kanssa ja olimme siellä kaukana sisämaassa, erämaassa siellä Turkana heimon keskellä. Oli lähellä puoli yötä, kun olimme siellä sitten kokouksessa pimeä puolihämärässä semmoisessa suuressa koulussa, jota nyt ei meidän lakien mukaan voitaisi kouluksi sanoa, mutta olihan siinä nyt seinät ja jonkinlainen katto ja siinä kaikki olikin, mitä siinä oli. Siellä oli eräs nuori mies, afrikkalainen nuori mies. Ja kun hän näki Jumalan voiman ilmenemän siellä, miten toiset synneissään tuli Herran eteen, itkivät, kaatuivat Jumalan voimasta maahan ja kokivat uuden elämän. Tämä nuori mies tuli niin syntiseksi. Hän seisoi siinä keskellä sementtilattia ja hän itki ja hän huusi näin, Jeesus, unohda minun syntini. Jeesus, unohda minun syntini. Jeesus, unohda minun syntini. Ja sinä hetkenä, kun ihminen näkee, että hän on rikkonut Jumalaa vastaan koko elämänsä, hänen sydämensä tuskainen huuto on, Jeesus, anna minun syntini anteeksi. Unohda minun syntini. Pyyhi pois minun syntini. Oi Jumala, pyyhi pois minun syntini. Minä en mitään omassa elämässäni näe niin tärkeäksi kuin sen, että Jeesus Kristus on antanut minun syntini anteeksi. Oi, minä olen Jumalalle iankaikkisesta iankaikkisuuksien iankaikkisuuksiin kiitollinen. Että hän on Jeesuksen Kristuksen ristin kuoleman kautta pyyhkinyt pois minun syntini. Ja antanut pyhän henkensä vakuudeksi siitä, että minä olen Jumalan lapsi. Armosta pelastettu, armahdettu syntinen matkalla taivasten valtakuntaan. Sitä ei voi toiselle ihmiselle kertoa sillä tavalla, kuin sen kokee, kun on saanut uudesti syntyä Jeesuksen omaksi ja tietää olevansa matkalla taivaaseen. Tämä ilta on se ilta, jolloin Jeesus Kristus haluaa sinut pelastaa. Ja sinä pelastut, kun sinä tulet Jeesuksen luoksi. Ei ole olemassa sellaista miestä eikä naista maailmassa, joka ei kerran ole tehnyt pyhän hengen pilkkaa, etteikö hän pelastuisi, jos hän tulee Jeesuksen luokse. Sillä Jeesus on kuollut kaikkien ihmisten edestä yhden ainoan kerran
Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Väri, rotu, yhteiskunnallinen asema, oppiarvo, rikkaus tai köyhyys ei ratkaise tätä asiaa, vaan se, ottaako ihminen vastaan Jeesuksen vai hylkääkö hänet. Ikä ei ratkaise sitä, vaan se, uskooko syntinen Jeesukseen vai hylkääkö hän Jeesuksen Kristuksen. Ja jos sinä tänä iltana uskot Jumalan poikaa, Jeesukseen Kristukseen, ja tunnustat hänet herraksesi, sinä pelastut tässä urheiluhallissa ja lähdet pelastettuna täältä kotiin. Ja tuntuu varmaan, kun lähdet kotiin, että jalat ei tahdo maata tavata. Sinun on niin hyvä olla, kun sinä tiedät, nyt minä olen Jumalan lapsi. Nyt se ratkaisu on tullut. Nyt se on tapahtunut. Nyt minusta on tullut pelastettu. Jumalalle kiitos. Ja jos ei ole totta, mitä minä puhun, jäähän maailma avonaiseksi. Lähde pois sitten. Eli Herralla ole antaa sinulle mitään enempää kuin tämä maailma on antanut, niin hylkää sitten sellainen Herra. Ei se kuollutta Jumalaa tarvi palvella. Maailma on täynnä kuolleita jumalia. Jos taivaan Jumalakin on kuollut, niin lähde pois. Mutta minä vakuutan sinun, kun sinä koet Jumalan armon, Jumalan rakkauden, Jumalan elämän. Koet Jumalan voiman, pyhän hengen. Niin vaikka sinun pantaisiin hirsipuuhun, mutta jos vielä ääni tulee, niin viimeisinä sanoina sinä vielä sanot, kiitos Jeesus. Se on aivan varma totuus. Koska elämä on sydämessä. Ja sitä elämää ei voi tappaa mikään mahti, jos ihminen haluaa palvella Jeesusta Kristusta. 60 miljoonaa marttyyriä aikojen kuluessa on astunut areenalle petojen kitaan, hirsipuuhun, polttoravioille, leijonien hampaisiin. Mutta mitä he ovat tehneet? He ovat laulaneet ylistyslaulua Jeesukselle Kristukselle, koska heillä on ollut elämä, joka on tullut Jumalan maailmasta. Heillä on ollut elävä usko, joka voittaa maailman, sanoo Raamattu. Se on meidän uskomme, joka maailman voittaa. Halleluja! Oi Jeesus rakas, omistaa sellainen usko, joka voittaa maailman. Maailmassa on 4 miljardia pakanaa tällä kertaa. Ja ajattele yhden pienen pojan. Ja pienen tytön elävä usko voittaa tämän koko 4 miljardisen maailman. Halleluja. Sen menot, sen metkut, sen valheet, sen himot ja sen halut. Ja kävelee voittajana Jumalan pojan elävässä uskossa. Ihmeellinen on pelastus. Oi miten väkevä on pelastus Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sitten Daavidilla oli toinen aihe vielä, mistä hän kiitti Herraa. Hän sanoi, älä unohda, mitä hyvää Herra on sinulle tehnyt. Ja hän sanoi tässä näin nämä 2 asiaa, joka antaa sinun kaikki syntisi anteeksi ja jatkaa. Ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Parantaa kaikki sinun sairautesi. Daavid, vaikka hän eli vanhan liiton puolella, niin hän luotti Jumalaan. Ja hän uskoi Jumalan sanan todeksi ja luotti Jumalan lupauksiin. Hän tunsi kirjoitukset, hän tiesi mitä Jumala oli Israelin kansalle sanonut. Hän tiesi mitä on toisen Mooseksen kirjan 15. luvun lopussa, koska hän oli lapsuudesta saakka opetettu tuntemaan kirjoituksia. Kun Israelin kansa lähti ulos Egyptistä, orjuuden pesästä. Ja oli tullut poikki punaisen meren ja alkoi erämaa taival kohti luvattua maata, joka sitten kesti vähän pitkään, 40 vuotta, ennen kuin oltiin Kaanaan maassa, nousi toinen sukupolvi siinä välillä. Ajattelepas nyt, miten uhka rohkea tämä teko oli. Yli 3 miljoonainen kansa lähtee halki paahtavan erämaan, jossa jokaisena päivänä aurinko paistaa, että lämpöä on hietikon läheisyydessä 50-55 astetta.
käärmeitä, skorpionia, leijonia, hyöniä, petoja ja kaikenlaisia vaaroja. 3 miljoonainen kansa yli vähän lähtee talsimaan tällaiseen erämaahan. Ei ainoatakaan lääkäriä mukana. Ei ainoatakaan apteekkia eikä apteekkaria. Ei ainoatakaan sairaalaa eikä sairaanhoitajaa. Ei ainoatakaan kemistiä, joka pystyy valmistamaan minkäänlaista seerumia edes käärmeen puremia vastaan. Ja kansa on yli 3 miljoonaa. Ja yksi mies on tämän kansan johdossa, joka oli Jumalan sanaa vedoten käskenyt tämän kansan lähteä tälle matkalle. Ja oli Jumalan edessä ensisijaisesti vastuussa, että hän tällaisen kansan vei ulos sieltä. Niin on aivan varmaa, kun muutamia päiviä oli erämaassa kuljettu ja muutamia viikkoja, niin Mooses säikähti. Oi Jumalan rakas, jos nuo lapset sairastuu. Oi Jumala, jos nuo äidit sairastuu. Oi Jumalan rakas, jos nuo vanhukset sairastuu. Jos nuo miehet tulee sairaaksi. Mitä minä teen, Herra, jos tämä joukko sairastuu täällä paahtavassa erämaassa? Käärmeitten ja skorpionietten maassa. Mitä minä teen, Jumala? Mooses tunsi niin sydän juuria vastuun, että Herran rakas, minulla ei ole mitään neuvoa silloin enää, jos tämä kansa sairastuu. Mitä minä, Jumala, sitten teen? Ja on aivan selvä asia, vaikka se ei ole juuri Raamattuun se kohta kirjoitettu, että hän Jumalan edessä kyselee, että oi Herran rakas, jos nämä ihmiset sairastuu, mitä minä teen tälle kansalle? Voi olla, että hän siellä itkee Jumala edessä, mutta Jumala, minä en tiedä. Herra, minä en ymmärrä. Sinä näet, että minulla ei ole täällä Egyptin lääkäreitä, jotka on koulutettuja viisaita miehiä. Ne jäivät sinne. Herra, sinä näet, että nämä on kaikki tiilin muurin tekijöitä, muurareita ja rappareita nämä miesväki täällä. Niillä on känsäiset nyrkit ja känsäiset kourat. Ei ne tiedä lääketieteestä mitään. Mitä, Herra rakas, minä teen, jos joku näistä sairastuu? Erään kerran Jumalan henki puhuu kuin vienosuloinen tuuli Mooseksen sydämellä. Ja ääni sanoo näin: minä olen Herra sinun Jumalasi. Minä olen sinun parantajasi. Ja kun minä mainitsin tämän Salossa ja siellä oli professori Abel Saarisalo mukana kokouksessa, hän tuli kokouksen jälkeen minun luokseni ja sanoi, että se on alkutekstissä näin: minä olen sinun lääkärisi. Halleluja. Ja on varmaa, kun Mooses sai Jumalalta tämän ilmoituksen. Voi mikä lepu ja mikä rauha laskeutui hänen sydämiinsä, kun Jumala taivaasta sanoi, minä olen sinun lääkärisi. Ja Jumala oli sitä, silloin kun kansa vain kääntyi Jumalan puoleen. Ja sitten kansa läksi. David tunsi tämän Jumalan sanan kohdan. David oli sairastunut elämässään monta kertaa. Ei se merkitse, etteikö uskovainen sairastuisi matkalla. Voi sairastua moniakin kertoja elämässään. Niin kuin kääntymätönkin ihminen. Uskovainen voi sairastua yhtä hyvin kuin kääntymätön ihminen. Ei se ole mikään tae, että me olemme uskossa, etteikö me voisi loukkaantua, sairastua. Saada kuume, mikä sairaustaan, se on aivan mahdollista uskovaisellekin. Että ei, meillä mitään sellaista vakuutusta ole, että kun ihminen uskoon tulee, niin sitten ei kohtaa meitä mitään vaikeudet enää. Vaikeudet voi tulla joskus niin lujana, niin suurena, että tuntuu oudolle, että mitenkä Jumalan ihmiselle näin paljon vaikeuksia tulee. Niitä voi tulla. Ja niitä tuli Daavidinkin elämään.
Mutta hänen tiedossaan oli, mitä Jumala oli sanonut Israelin kansalle. Minä olen sinun lääkärisi. Ja hän uskoi tähän Jumalan sanaan. Ja hän vetosi vaikeina päivinä, hän vetosi siihen, mitä Jumala on sanassansa sanonut. Sanoi Jumala, Jumala, sinä olet sanonut, että sinä olet minun lääkärini. Sinä olet sanonut, että sinä olet kansasi lääkäri. Minä uskon sinun sanasi. Ja kun Daavid siellä oli sairaana ollessaan jonkun aikaa ylistellyt Herraa, niin hän koki, miten Jumalan voima tuli hänen päällensä. Ja Jumalan virrat meni hänen olemuksensa lävitse, vaikka vanhan liiton puolella vielä mies eli. Ja hän koki sen niin todeksi, että hän tässä salmissa sanoo, joka parantaa kaikki sinun sairautesi. Halleluja. Nyt me elämme uuden liiton aikaa. Daavid katsoi tulevaa Messiaaseen. Että hänestä lupaukset tulee täyttymään. Me elämme ristin tällä puolella, jolloin Jeesus on jo ollut maan päällä. Ottanut ruumiiseensa meidän syntimme, meidän sairautemme ja vienyt ne ruumiissaan ristin puun päälle. Ja hänen verinen ruumiinsa, joka oli ruoskittu niin rikki, että hän ei ollut enää ihmislasten kaltainen. Raamattu sanoi, ei ollut hänellä muotoa, ei vartta eikä kauneutta, johon me olisimme mielistyneet, sillä niin runneltu oli hänen muotonsa, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Jeesuksen ruumis oli hakattu niin rikki, että kun tuo huppu otettiin hänen kasvoiltaan pois, minkä sotilaat panivat hänen päähänsä, kun he hakkasivat oikein hänen kasvonsa rikki ja huusivat, profetoi meille, kuka sinua löi. Kyllähän sinä sen tiedät, koska sinä olet profeetta. Ja kun sitten otetaan tuo vaate pois, ja kun ne näkee hänen runnellut kasvonsa, niin hetkiseksi ihmiset peittävät kasvonsa, sillä niin runneltu oli hänen muotonsa. Ja tämä runneltu ruumis riippui 6 pitkää tuntia ristillä. Sinun syntisi ja sinun sairautesi oli hänen päällänsä, ja sinun sairautesi oli lyöty hänen ruumiiseensa. Ja 6 tunnin kuluttua tuo verinen ruumis, joka ei muistuta enää ihmislasta, otetaan ristiltä alas ja pannaan hautaan. Ja sinne pantiin sinun syntisi ja sinun sairautesi. Ja 3. päivänä pääsiäisaamuna Jumalan ylösnousemusvoima, jumaluuden 3. persona, pyhä henki tulee alas taivaasta läpi kalliohaudan ja koskettaa Jeesuksen veristä ruumista. Ja silmänräpäyksessä hän pukeutuu uuteen kirkastettuun ylösnousemusruumiiseen ja tulee ulos haudasta. Synnin voittajana, kuoleman voittajana, sairauden vallat murtaneena ja elämässään oli täyttänyt jo lainkin. Hän tulee ikuisena voittajana ylös haudasta. Ja tämä Jeesus Kristus elää tänä iltana. Ja tuo ylösnousemusvoima, millä Jumala herätti Kristuksen kuolleista, tuo ylösnousemusvoima on tässä kokouksessa tänä iltana meidän yllämme. Ja tämän ylösnousemusvoiman kautta sinä vapaudut sinun synneistäsi ja sairaudestasi, pelostasi, masennuksestasi ja rainaisuudestasi. Ja tämä ylösnousemusvoima tuo sinulle uuden elämän ja sinusta tulee uusi mies ja uusi nainen. Profeetta Jesaja huusi siellä jo 743-40 vuotta ennen Jeesuksen syntymää. Hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Pietari lainaa hänen sanojansa kirjoittaessaan hajalla asuville muukalaisille. Hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Hän siinä samassa yhteydessä sanoo, että hän otti päällensä meidän syntimme ja hänen haavojensa kautta me olemme parannetut. Yhdessä ainoassa ruumiissa vietiin sinun syntisi ja sinun sairautesi ristille. Ne sovitettiin yhdessä ruumiissa. Ja jos sinä tänä iltana uskot sen todeksi ja alat ylistämään Jeesusta, kiitos Jeesus,
että minun syntini on sovitettu. Minun sairauteni on sinun ruumiissasi viety ristille. Minä olen parannettu sinun haavojesi kautta. Minä kiitän sinua Pyhän Hengen voimasta, joka juuri nyt laskeutuu minun ylleni. Ja kun sinä alat ylistää ja palvoa häntä, niin sinä tulet kokemaan tänä iltana sellaisen ihmeen, jota et ole koskaan ennen kokenut. Jumalan Pyhä Henki vapauttaa sinut ja luo uutta sinun sielussasi, hengessäsi ja ruumiissasi. Halleluja! Ihmeellinen on Jeesus Kristus. Tätä Jeesusta minä julistan ja tätä Jeesusta minä rakastan koko sydämestäni. Nyt aika on rientänyt. Me nousemme ylös ja ylistämme nyt Herraa yhdessä. Palvomme Jeesusta. Minä otin tänne mukaan, mutta nyt ei aika salli. Kirjeitä, joita olen viime aikoina saanut, jossa ihmiset kertovat parantumisistaan. Toiset ovat parantuneet, kun ovat kuunnelleet kasettia. Aina Vancouverissa Tyynenmeren rannalla asti, Kanadassa, kun Suomesta ovat lähettäneet kasettia, ihmiset ovat kuunnelleet, ne ovat tulleet uskoon, parantuneet, täyttyneet Pyhällä Hengellä. Afrikassa, Japanissa, Australiassa, sieltäkin sain 2 todistusta, täältä joku lähettänyt kasetin sinne. Siellä oli eräskin nainen, jonka kodissa vierailin. Hän oli parantunut migreenistä, eikä ole sen jälkeen tullut. Minä kysyin, että onko se tullut takaisin, että ei ole tullut. Eräs vanha rouva, jonka tapasin siellä, hän oli kuunnellut kasettia. Hänellä oli se edelliskerralla 2 vuotta sitten, kun olin siellä, oli niin vaikeat polvet, että hän ei tahtonut päästä edes kokouksiin. Nythän niin kuin nuoret tytöt vaan siellä kävelee ja liikkuu ja melkein juoksentelee. Jumalan voima oli tullut hänen päälleensä ja parantanut hänet. Katos, kun Raamattu sanoo näin, että minä vuorotan viimeisinä päivinä henkeni kaiken lihan ylle. Ja siinä on se salaisuus, että ihmiset parantuvat näissä kokouksissa ja eri puolilla maailmaa, joko lukien tai kuunnellen kasetteja. Kun Jumalan henki laskeutuu näiden ihmisten ylle, ne kokevat Jumalan voimaa, ne alkaa ylistämään Jeesusta, lahjasta, terveydestä ja elämästä. Ja sen, mitä ihminen uskoo, mistä hän ylistää Herraa, se hänelle tapahtuu. Jumalalle kiitos. Ja tänä iltana kuule ylistä Jeesusta siitä, mitä Pyhä Henki tekee sinulle tässä kokouksessa. Ja te tulette kokemaan ja näkemään tänä iltana Jumalan voiman omilla silmillänne. Ja kyllä kai te tulette omia silmiänne uskomaan, kun tulette näkemään, että Jumalan henki on läsnä tänä iltana tässä kokouksessa. Ja nyt me ylistämme Herraa. Laitapas niin kuin me tapaamme tehdä. Vasen kätesi sinne, missä sinulla on sairautta. Minä odotan sitä päivää, että ihmiset parantuvat sinne penkkeihin päin, ettei tarvitse mitään rukousjonoja laittaa. Meillä on ollut jo Alpon kanssa muutamia sellaisia kokouksia, että ei mitään rukousjonoja ole laitettu. Ja ihmiset ovat saaneet vain todistaa, kun he parantuivat siellä yleisön joukossa. Ja minä odotan tätä päivää Suomessa. Ja me jatkamme näin niin kauan, että se alkaa toteutua lopullisesti. Ja tänä iltana, juuri nyt tässä hetkessä, sinä tulet kokemaan Jumalan voiman siellä, koska monet ovat sen kokeneet ja parantuneet. Laita vasen käteen sinä, jolla on migreeni siellä, otsallesi. Siellä on jollakin sydänvika. Täälläkin on minulla jossakin kirjeessä kerrotaan, kun oli parantunut sydänviasta joku aika sitten. Tämä nyt lähetti todistuksen siitä ja lääkäri oli kieltänyt kaikki lääkkeet. Teidän on hyvä käydä lääkärissä, kun te koette Jumalan voiman, niin menkää toki lääkäriin, että lääkäri saa teidät tarkistaa ja antaa lausunnon. Ja kirjoittakaa sitten vaikka minulle kirjelapualle ja kertokaa, mitä on tapahtunut. Sinä, jolla on selkäsairaus siellä, laitapa käteesi sinne selkäsi päälle. Ja hetken kuluttua sinä voit kokea, kun Jumalan voima laskeutuu ja menee sinun selkäsi läpi ja sinä tunnet vaan, toiset sen tuntee kuin lämmin sähkövirta. Ja vaikka et sä tuntisikaan mitään, niin se voi huomenna aamulla, kun nouset ylös, niin sinun selkäsi voi olla terve. Tai jo kotia mennessä täältä kokouksessa. Se voi tapahtua minä hetkenä tahansa. Sinä, jolla on vatsasairaus siellä, laske käsi vatsasi päälle, vasen kätesi siinä.
ja kohota oikea kätesi ylös. Se on todistus siitä, että sinä tunnustat tässä huoneessa yhden persoonan arvovallan. Ja se on Jeesuksen lähettämä pyhä henki. Me emme tunnusta mitään muuta yliluonnollista voimaa kuin Jeesuksen lähettämän pyhän hengen. Me tuomitsemme kaikki epäjumalat, olkoot ne ihmisiä tai ihmisten kuvia tai kuvatuksia. Ne tuomitsemme ne vääränä ja tunnustamme vain Jeesuksen Kristuksen ainoana Herrana ja ainoana parantajana ja ainoana pelastajana. Ja hän on lähettänyt maan päälle pyhän henkensä edustamaan häntä ja sanomaan meille, kuka hän on, Jeesus Kristus. Ja kun me kohotamme käteemme, me tunnustamme, että minä uskon, että Jeesuksen lähettämällä pyhällä hengellä on kaikki valta tässä huoneessa. Ja nyt me kiitämme Jeesusta. Älä rukoile nyt terveyttä. Älä yhtään rukousta sano, että Jeesus paranna minut. Vaan sano Jeesus, kiitos, että minut pyhän hengen voiman kautta nyt parannat. Niin se todistaa, että sinä uskot hänen mahdollisuuksiinsa. Jeesus, minä ylistän sinua. Jeesus, minä palvon sinua, Jeesus. Minä kiitän sinua, Jeesus. Et olet lähettänyt pyhän henkesi tämän joukon ylle tänä iltana. Minä kiitän siitä, mitä pyhä henkesi tekee juuri nyt. Minä kiitän sinua, Jeesus, sinun parantavasta voimastasi, joka lepää tämän joukon yllä juuri nyt. Kiitos, mestari rakas, että sinä olet lähettänyt pyhän henkesi, Jeesus, ja sinun voimasi kautta. Nämä sairaat ihmiset tänä iltana saavat avun lahjaksi. Kiitos, että terveys on lahja. Kiitos, se on Jumalan lahja. Ja sinä jakaat pyhää henkeä tahtosi mukaan. Kiitos siitä, mitä pyhä henkesi tekee tässä joukossa juuri nyt. Kiitos, Jeesus, halleluja. Kiitos, mestari rakas. Pyhän hengen ihmeellisestä voimasta, lämmöstä, rakkaudesta, elämästä. Oi kiitos Jeesus, sinä rakastat jokaista sairasta ihmistä, muotoon katsomatta. Sinä rakastat kaikkein heikointa ihmistä tänä iltana, niin kuin olet aina tehnyt. Jeesus, minä kiitän sinua, Jeesus, pyhän hengen läsnäolosta. Kiitos pyhän hengen parantavasta voimasta. Oh, kiitos kaikista niistä, jotka ovat ennen parantuneet. Niistä, jotka tänä iltana parantuneet ovat ja jotka tänä iltana parantuvat. Jeesus, minä ylistän sinua ja minä kiitän sinua. Rakas taivaallinen Isä, ole ylistetty ja ole kiitetty. Nyt, aina ja iankaikkisesti. Kiitos Jeesus jokaisesta, joka saa syntinsä anteeksi tänä iltana. Kiitos jokaisesta, joka vapautuu synneistään, vapautuu pelostaan, masennuksestaan, irtaantuu kahleistaan ja siteistään. Kiitos jokaisesta, joka saa syntinsä anteeksi sinulta, Jeesus, tänä iltana. Herra, kiitos, että pyhä henkesi jatkaa työtä tässä kokouksessa. Ole ylistetty, Jeesus Kristus. Oh, ihmeellinen Jeesus, halleluja. Seisokaa vielä hetken, on sitten mukavampi istua, mutta palvokaa sydämessänne siellä Herraa. Minulla on hyvin tärkeä kysymys täällä muutamille ihmisille, jotka täällä ovat mukana. Täällä on monta sellaista, joka ei ole koskaan kokenut syntien anteeksi saamista. Ei ole koskaan kokenut uudesti syntymistä. Ei ole koskaan kokenut, mitä on uusi elämä, joka tulee lahjana Jeesukselta Kristukselta. Ja sinä tänä iltana haluat vastaanottaa Jeesuksen Kristuksen. Haluat saada häneltä syntisi anteeksi. Ja tahdot tehdä ratkaisun tänä iltana. Niin me autamme sinua, rohkaisemme sinua. Ja rukoilemme sinun puolestasi. Ja nyt minä pyydän kysyä sinulta, Jumalan, henkivaltojen ja ihmisten edessä,
haluatko ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen ainoana pelastajana tänä iltana ja toivotko, että muistamme sinua rukouksin, niin saat kohottaa kätesi ylös merkkinä. Jeesus, siunatkoon siellä. Kaikkialla nousee käsiä, jotka haluavat vastaanottaa Jeesuksen tänä iltana. Jeesus, teitä kaikkia siunatkoon.